On aika toivottaa tervetulleeksi Urheilukästin seuraava vieras, joka tuskin tarvitsee tässä kohdin minkäänlaisia esittelyitä osakseen, koska hän on tuleva Euroviisu-voittaja, mutta menneisyydessään äärimmäisen piskuinen, Jypin paita päällä, ulkojäitä dominoinut pottatukka. Hän on vihdoinkin täällä, koska jakso numero 500 pidetään perheen keskuudessa. Kääriä, tervetuloa Urheilukästiin. Ai että, loistavaa. Kiitos Edo Esko, että sai tulla tänne. Ja ennen kaikkea kiitos sulle siitä, että ei tarvinnut keksiä mitään tekosyitä, koska tämä olisi mennyt helvetin kiusalliseksi. Jos mä olisin jossain vaikka jakson 1000 kohdalla joutunut pohtimaan, että millä vitulla mä voisin kutsua sen Kääriä, että mikä olisi sellainen tekosyy, niin tämä on ihan riittävää, että sä voitat ensin UMK ja sen jälkeen sitten Euroviisut. Olisiko sulla ollut jotain jo niin kuin keksittynä, että mikä se tekosyy olisi ollut? No mä en ole mennyt niin pitkälle, koska kyllähän mulla luovuutta löytyy, mutta en mä siltikään pysty susta, niin kuin, että en mä pysty tekemään jäniksestä ajokoiraa. Että se on ihan itsestäänselvä juttu, mutta sä oot nyt täällä ja tää on jakso numero 500 ja se mikä on hienoa, niin kaikki mitä meiltä, niin kuin meillä yhdessä on lähtenyt sieltä jostain aikoja sitten, mikä päätyi sitten spiikeiksi ja musiikiksi nauhalle, niin nyt susta on tullut tässä välissä. Mietin, mä oon kuukauden tauolla, mä hoidan vauvaa, mä pesen persettä, mä käyn pipolätkässä myös tässä samalla tauolla, mulla on muuttotauko, studio, ja siinä välissä yhtäkkiä aivan täys nobody Kääriä, on koko kansan Kääriä, niin johtuuko tämä mun tauosta vai mikä juttu tässä nyt oikein oli? Kyllä mä vähän odottelin tätä sun taukoa, että mulla on totta kai ollut pikkupaineet sun näissä levyraadeissa ja muutenkin, niin halusin ja yritin, että tässä, nyt jos se nyt lähti, niin sä et edes pääse tekemään sitä levyraatia, että oli niin kuin sauma iskee nyt. Ja siltikin mä olin sen verran piskunen levyraadin pyörittäjä, että mä olin autolla matkalla Lappiin ja mä kuuntelin Cha-Cha-Chata ja mä päätin, mä totesin siinä, kun mähän on siis musiikkianalyytikko, niin kuin sä hyvin tiedät, ja erittäin arvostettu kriitikko, niin mä pohdin mun ystävälle Anssille, että ei saatana, että nyt oli ehkä lyöntivuoro numero 62 ja Kääriä saattoi osua palloa. Se oli siis, menisin pysäyttää auton, myydä auton, antaa sen pois, koska kaikki oli kuultu, mitä ei ole enää tehtävissä, niin onneksi onnistuit tekemään hitin. No loistavaa, jos se nyt oli se, mikä 64. lyönti, niin hyvä, että täälläkin käy tuuri ja tsäkä jossain vaiheessa. Mutta tiesit sä siinä kohtaa, kun sä osuit mailalla palloon, niin tiesit sä, että se tulee lentää kauas? Mä tiesin, että se lentää. Koska totta kai kun se osuu siihen, niin johonkin se lentää. Että jääkö se suoraan tuohon etuvarpaan kohdalle vai lentääkö se taka-aidaa yli sinne Heinolaan asti, niin sitä en osannut vielä ajatella, että mikä se niistä on sitten. Mutta mikähän siitä tekee sitten, koska ekan kerran, mä otan sen verran nyt takaisinpäin, että mä en välttämättä ole johtava musiikkianalyytikko, mutta jopa mäkin kuulin välittömästi, että tämä saattaa olla sellainen, mikä porautuu Suomen kansan johonkin tanssisieluun. Tämä voi mennä viraaliksi TikTokissa, somessa, IG:ssä, näin, niin mikähän siinä on se juttu siinä Cha-Cha-Chassa? No siis hyvin voi olla myös se ihan se helppo cha-cha-cha-huuto, niin kuin siis niinkin yksinkertainen asia, mutta ei se totta kai ole se ainut asia. Musta tuntuu myös, että se pitää niin kuin kuuntelijan mielenkiintoisena, kun se menee sinne vapautuneisuuteen, sinne niin kuin lauluosioon. Niin musta tuntuu, että siinä on niin kuin tarpeeksi paljon semmoista, niin kuin siinä on niin kuin pari biisiä periaatteessa siinä samassa. Niin musta tuntuu, että se on se soossi siinä. Ja totta kai siinä on jotain varmasti niin kuin tuttua ehkä joillekin ihmisille, ja sitten siihen on tuotu se Kääriä flavori, mikä sitten saattaa tehdä siitä se jotain outoa siinä nimittäin oli välittömästi, koska se meni, ja nythän puhutaan tietenkin, että menee koko Suomen lista ykköseksi ja kaikki tämähän on sulla jännittävää ja uutta, mutta joku siinä oli, mikä kaappasi mukaansa, koska mä jo ekalla kuuntelukerralla pystyin tekemään vaikka käsiliikkeitä mukana tai jonkinnäköistä pikkunaputtelua tai muuta vastaavaa, sieltä se Kääriä vaan, tämä on osoitus siitä, että ei tarvitse olla koko aikaa paras, kunhan on silloin kohtalainen, kun on kirkkaat valot päällä. Ja sulla on osunut tällä homma aika hyvin kohdalleen. Joo, kyllä se napsahti. Et me käytiin tekemään toi silloin viime vuoden helmikuussa. Tehtiin eka versio siitä biisistä ja mentiin sitten Allu Perkeleen kanssa, eli tuottajani kanssa, ja Kiro on ollut messissä tuottaa tätä totta kai, niin mentiin sitten meidän mummola yöksi miettiä tätä biisiä, kun oltiin tehty se eka demoversio. Ja mä olin aivan, että nyt me tehtiin jotain hullua. Ja mä oon siitä päivästä asti kuunnellut melkein vuoden biisiä niin kuin kyllästymättä. Joo. Niin mulla oli semmoinen haisu, että nyt perkele tapahtui jotain. Ja muutenkin mä oon joillekin sitä ehkä soittanut, niin
siellä ollaan jo väläytelty semmoista niinku meininkiä ja signaalia, että nyt saattoi osua. Okei, mutta sä et kuitenkaan uskaltanut mulla kuunteluttaa sitä etukäteen. En mä halusin, että se on pikku ylläriukolle. Niin, varsinkin tauko kaikki. Sitten vielä tämä UMK-osallistuminen, kaikki tämä, niin sehän tuli mulle shokkina. Ihan loistavaa. Ja sitä moni kysyi mut silleen, että oot sä Eskolle jo soittanut? Ja mä olin, että en ole, enkä halua vielä soittaa. Mä haluan nähdä sen reaktion ja mä haluan, että se yllättyy tästä hommasta. Ja kyllä mä täytyy myöntää, että kyllä mä yllätyin. Vaikka sun kohdalla välttämättä mistään ei tarvis yllättyä enää tässä kohdin. Mekin ollaan tunnettu jostain varmaan 7-8 vuotta. Mulla ei ihan hirveästi kaikki kuuntelijat varmaan. Tämä on siinä mielessä, nyt ei tarvitse selittää mitenkään sitä, että välttämättä vierailu ei pohjaudu suoraan urheiluun, mutta mun on silti pakko tuoda sun pelaajaprofiili esiin tuolta ulkojäiltä. Jypin paita, aika piskuinen sellainen taitopelaajaprofiili. Muistan kyllä, ollaan pari kertaa käyty, niin miten kuvailet itseäsi ulkojään jääkiekkoilijana? Kyllä mä oon aika semmoinen myös rouhia itteni mielessä silleen piskuisena vääntäjä, niin mä tykkään ottaa vähän myös ihokontaktia ja playmaker. Playmaker. Olisiko sun nimi jopa parempi ollut rouhijana kuin kääriänä? Ehkä. En mä tiedä. Kuunteleekohan joku Ylellä? Ehtisikö vaihtaa vielä? Mieti, kun rouhia lähtisi Liverpooliin. Musta tuntuu, että rouhia olisi vähän erilaisessa viidebisneksessä mukana. Mutta se voi olla sitten niinku kello 10 jälkeen rouhia. Sitä ennen se on kääriä, sen jälkeen se on rouhia. Mä tein OnlyFans ja sinne tulee rouhia. No niin, laitetaan muistiinpanoja tältä. Sulla voi kyllä toimia, niin kuin, maailmassa on kuitenkin joku 8 miljardia ihmistä, niin ihan varmasti on jollain sellainen pottatukka fetissi, että se on valmis maksaa ihan hintaa tuosta fledasta. Hei, jos joku osti mun viikset 52 €. No niin, ja se on vasta alkua. Nimenomaan. Ja jos miettii, toi pottatukka ja ralli Englanti, silleen ehkä ASMR-hengessä, niin mä näen siinä isonkin sauman. Joo, kyllä mäkin näen, että jos tää nyt ei breikkaa tää musahomma, niin tossa on meille. Kyllä me ollaan nähty, että tää ei breikkaa, joten jos kerran 10 vuoteen osuut saat kohdalleen, niin tästä tulee helvetin pitkä jääkausi taas eteen. Oot ihan oikees kyllä. Ai Mitäs meillä on muuta? Kerropas muuten kuuntelijoille, totta kai kaikki mun kuuntelijat sut tietää, että sä oot kääriä ja sä saat aina levyraadista, kohta mennään muuten levyraattiin, saat aina 0/5 urheilukästin levyraadista, mutta kerropas nyt silleen niinku kokeillaan aikuisuuden tilaa, että kuka sä oikein olet. Mä en tiedä, kuinka paljon sua esitellään oikealla nimellä näin poispäin, niin laitahan muutama fakta pöytään, niin kuuntelijat tavallaan niin pääsee samalle sivulle sen osalta, että kuka sä oot. Joo, tosiaan mä oon Jere oikealta nimeltä niin, että on monesti esitellyt itteni pelkästään kääriänä, mutta se ei enää ole mikään salaisuus, että se nimi on jo tuolla julkisuudessa ja tuun Vantaalta pari broidia perheessä ja isä ja äiti ja mukavat perhevälit meillä ja mä oon tämmönen perusjantteri, yritän olla jalat maassa ja nöyränä mennä eteenpäin ja musiikkia tullut kuunneltua ja soitettua tässä melkein koko ikä, mutta sitten tää suusoitto sitten tuli kuvioihin vähän myöhemmin sitten ja nyt ollaan sitten UMK päästy näillä taidoilla, mikä on osittainen ihme ja en mä tiedä. Musta löytyy paljon varmaan tietoa ja muuta ja mä veikkaan, että tämä avautuu tämä meikäläisen elämää ja muuta, kun keskustellaan. Kyllä, ehdottomasti. Eli nythän on myös se tavoitteena, koska mä tunnen sua jonkin verran, koska tämä on omakohtaisesti tämä kaikki on ollut jännittävää, koska me tunnetaan aika tuolta kaukaakin sillä lailla joku 7-8 vuotta toisemme ja nyt kun on lukenut sun haastatteluita, niin eihän siinä oikeastaan, koska kaikki mediat on susta tietenkin nyt ihan älyttömän kiinnostuneita, mikä on täysin ymmärrettävää, koska sä tuut voittaa UMK ja lähtee edustaa Suomeen viisuihin. Tämä on guaranteed vittu lupaus tässä kohdin. Niin ne slotit 5 minuuttia, 10 minuuttia merkkimäärät lehdessä, niin ne rajaa aika paljon sitä, koska siellähän todennäköisesti fokus on aina se, että miten saa syntyä, mikä on vaikka kääriän oikea nimi ja näin poispäin. Ja useimmiten se aika loppuu siihen. Me voidaan kohta pureutua ihan mihin tahansa oikeastaan, mutta otetaan tähän kohtaan kuitenkin levyraati, koska mä oon tehnyt meille tänne Bluetooth-yhteyden. Mä oon laittanut mun mielestä tämän kyseisen kappaleen parhaan kohdan tähän tulille ja se lähtee soimaan nyt. Mun
mielestä tossa kohdin onnistuttiin jopa siinä määrin, että mä en anna 0/5 ekaa kertaa sulle ikinä. Sä voit tässä kohdin kiittää kaikkia läheisiä, ketkä on ollut mukaan tässä, koska mun mielestä pelkästään toi kohta tällä kyseisellä trackillä oli sellainen, mikä toi mieleen, tiedätkö, se iso päälava, vielä kerran kääriä tulee sieltä ja koko yleisö laulaa. Mä sain siitä heti sellaisen, koska silloin kun tehdään vaikka viisuihin tai tehdään, ihan sama on se urheilubisnestä, viihdebisnestä, mitä tahansa, niin kun mennään kirkkaisiin valoihin, niin silloin myös suorituksen pitää kasvaa. Mun mielestä toi oli iso kohta tossa. Sen takia mä poiminkin, että tätä mä en tehnyt ihan läpällä. Vaikka mä esitin sulle äsken, että mä kaivan täältä randomisti vaan jonkun, niin tää oli mulla mielestä kohta jo, kun mä ajelin Lapista takaisin kotiopäin. Ei, jotain samaa Sussi Alluperkeleessä on, koska se on myös hänen lempikohta ja hänellä on se fiilis, että ilotulitukset paukkuu siinä ja siinä on se semmoinen festarifiilis. Ja niin kuin just isolle stagelle. Kyllä. Että tavallaan niin kuin onneksi olkoon siitä, että tää oli 1/5. Että en mä sulle, jos sä kuvittelet, että mä tuun tänne nuoleskelemaan, että tuun täältä kontaten yhtäkkiä, kun äijää joku UMK-suosikki, niin ei tule toteutumaan. Mutta tää oli jo voitto. Tää oli mulle aika iso voitto ja tänään on juhlat. Minkälaiset suurin piirtein pidetään? Onko pakko tulla mukaan? Sua ei ole kutsuttu sinne, mutta ajattelin, että jos kävisi ostaa jonkun kivan valmis vaikka maksalaatikkoateriaa ja lämmittäisi vähän puolukkahilloa, siinä voisi olla juhlan tuntua. No mites kokeillaan me puhuttiin jo jääkiekot läpi, eli sun urheiluura, niin Se ei ollut kovin pitkä se. Ei ollut, nyt ei mä en usko, että se, kyllä muistan sun Jypin paidan ja annoit helvetin hyvin painetta maalille ja oli jotenkin Hytösen paita päällä ja erittäin vahva läsnäolo, mutta ketä sulla on sellaisia, tätä mä koskaan ei olla puitukaan, mutta ketä sulla on sellaisia niin kuin vaikuttajia oikeastaan, ketä oot seurailu tai katsellut ylöspäin musiikkiskenessä tähän pisteeseen saakka, että onko sieltä jotain idoleita tai jotain muita vastaavia? No kyllähän Rammstein on meikäläisen ihan niin kuin, se on ainut asia, sen, niin kuin, mitä mä elämässä niin kuin oikeasti fanita, että mulla on julisteet ja mulla on tatuointi, semmoinen fanboy-meininki ja Till Lindemann, keulakuvahahmo, niin se on mulle ollut iso tekijä musauralla ja muutenkin siitä päivästä asti, kun olin Jyväskylässä serkkojen luona ja olikohan mä 8-vuotias, kun mä näin se musavideon. Anteeksi, oli joltain keikalta joku video. Siellä oli vähän verilensi ja kaikkea. Mikäs vuosi oli silloin? Hetkonen, jos mä olin 8, niin paljon se on, mä olin 29, 22 vuotta tässä. Se oli Live House Berlin. Se, oli varmaan sitten se. Joo, kyllä, koska mulla alkoi aikoinaan Rammsteinin kuuntelu samasta DVDstä. Joo. Kyllä, se oli Live House Berlin. Joo. Onko se sama, missä on se, tää Bögdik, se ottaa se... Joo, se ottaa kyllä tässä voi sanoa tekokulli. Ei tarvi hävetä. Tässä ei tarvi, nyt ei olla Ylellä tai Maikarilla. Tässä voi sanoa ihan suoraan, että se otettiin tekokulli, josta lentää spermaa pitkin yleisöä. Joo, ja se oli mulle hieno kokemus. Voitko kertoa lisää siitä? Sä lukittoidut nyt selvästi siihen, sun zone on siinä niin kuin tekokullin ympärillä, niin koko kansan kääriä. Kerro enemmän sun suhteesta tähän hetkeen. Mä jotenkin tajusin siinä vaiheessa, että nyt mä oon löytänyt jonkun makeen jutun. Ja semmoisen, että mä tajusin, että joku muukin on yhtä hullu kuin minä. Kyllä. Toki mä en ole tekokullinkaan, mä oon ollut oikein kullinkaan tuolla heilumassa, mutta se on ollut mulle tosi semmoinen merkittävä homma, että me ollaan Broidikaan käyty katsoa, ollaanko me 5 Rammsteinin keikkaa. Ja mä muistan sen, kun ne veti sen biisin Hartwallilla ja se tapahtui se kaikki siinä meidän silmien edessä. Joo. Sitä naurun määrää ja sitä niinku tuntuu, että nyt on kaikki koettu. Kyllä, ja tavallaan siitä löytää itsensä fanina myös tietynlaisesta niinku laarista sen jälkeen, kun sitä tekospermaa on suihkutettu sun päälle. Joo, sitä en ole vielä kokenut. Mä olin 2002 Provinssirockissa, niin siellä oltiin ihan eturivissä ja siinä päästiin osalliseksi. Miltä se tuntui? No kyllä, se oli tällainen uskonnollinen kokemus. Mutta se oli muutenkin mielenkiintoinen, että se oli ihan älyttömän kuuma kesäpäivä ja ne oli tietenkin pääesiintyjä. Joo. Ja siinä grindattiin siis tiemme sinne. Se oli ihan kuin olisi ollut painikisoissa, jotka ei lopu ikinä. Ja ihan aitaa asti piti päässä ja päästiin. Ja siitä jäi kyllä mieleen se performanssi. Laitettiin vielä sellaista sinistä tököttiä meidän hiuksiin ja kun siellähän ainakin onko se Kruspe se kitaristi, niin se laittoi kanssa. On se kerran elämässä tyyppistä hommaa. Mä oon samaa mieltä. Kyllä mun mielestä kaikkea, vaikka itse musiikista dikkaisi ja näin, niin kyllä se on mun mielestä kaikkien nähtävä. Kyllä. Se herättää tuntemuksia ja on ollut tilanteita, että on otettu frendejä mukaan ja näin, niin kyllä ne on sen jälkeen sanonut, että on ollut kyllä paras keikka käärien jälkeen. Että.
Sä heitit itse vielä siihen vähän niin kuin nyt katsoa silmiä, että jos mä pääsisin kiilaamaan siihen Till Lindemanin ja kumppaneiden eilen, mutta noin se pitää, ja sähän oot niin kuin viihdebisneksen siinä alfa-vaiheessa, nyt pitää ottaa kyynärpäät käyttöön. Tähän asti sä oot ollut ihan liian kiltti. Niin. Nyt vaan sisärataa kaahaten ja kaikki tieltä pois. Kyllä. Ja se toimii varsinkin Liverpoolissa. Joo, ja se on muutettu kyllä se tyyli nyt, että nyt unohdetaan se kiltteys ja muu, että nyt ihan törkeästi vaan eteenpäin. Oho, gangsterikääriä, eli rouhia. Mä veikkaan, että mä oon se gangsteri vaan tämän podcastin ajan ja sen jälkeen mä oon se äidin luokse, että taas poika menee nöyränä, äiti silittää. Maksalaatikkoja nakkeja. Mites toi sun nimi Kääriä, niin sä kerroitkin Ylellä ja totta kai mä sen tiedän, mutta se perustuu tällaiseen hahmoon, joka käärii rahaa itselleen vedonlyönnistä, niin miten on mennyt pelit? Heikosti on Et vielä on niinku käärintävaihe on edessä. Se on tulossa. Sä oot vielä niinku oppirahavaiheessa. Joo, kyllä se kääriä hahmonakin on vähän reppana ja semmoinen, että kaikki menee ja ollaanhan me otettu kantaakin siis uhkapelaamiseen niin kuin biiseistä tai niin kuin silleen, että me ei ihannoida sitä vaan. Niin. Ei siinä ole mitään ihannoitavaa. Ei. Se on ihan täysin typerä. Eli tämä niinku, tavallaan tämä Kääriä, niin siitä on tullut yhä vastuullisempi ja fiksumpi. Joo, näin mä ainakin koen itseni. Lyötkö nykyään jopa sinkkukohteita? No niin pitäisi saada isompi raha kiinni. Ei tarvitse välttämättä, se on sijoitusta. Mutta kun ei ole malttia. Nyt pitää olla malttia. Eli tarvitaan maltillinen Kääriä. Ehkä joku oppi sulta täytyy saada vielä, että mä opin tuon malttihomma. Pidetään tähän kohtaan pieni tauko ja sitten jatketaan. Urheilukääst! Määrä ennen laatua jo vuodesta 2018.